voitosta kuunneltua sen suetun, joten Jonathan Ron joutuu äärimmäisen koville jälleen kerran viime sekunneilla. Ai ai ai. Nyt taisi sattua kyllä. Tuomari jo siinä ikään kuin oli laittamassa ottelua kesken ja Arkania painoi päälle. Tietysti tappajatilanteessa pitää, se käsi jäi todella pahan paikkaan. Nyt täytyy sanoa, että nyt näyttää kyllä todella pahalta hallitsevan Euroopan mestarin, hallitsevan maailmanmestarin puolesta. Tuollaista ei kyllä kenellekään toivoisi. Mutta todella harmillinen paikka, ja se on nyt kyllä Jonathan Horn, 32-vuotias saksalainen, kyllä siinä on kivut ja siinä on varmasti nyt sekin, että hän tajuaa, että tämä oli tässä tämä olympiaturnaus. Aivan karmea kohtalo, tätä ei kenellekään soisi. Johtoasemassa 5 sekuntia jäljellä. Olympiamitali. Hän oli matkalla kohti olympiamitalia, näin uskaltaa sanoa, mutta mihin paikkaan loukkaantuminen. Siinä oli kyllä kaikki epäonnen tekijät matkassa. En tiedä sitten. Se ei ainakaan live-kuvassa näyttänyt tekään likaiselta teolta, mutta näitä nyt sitten välillä sattuu, kun kaikki menee ihan persuksille, niin kuin sanotaan. Noin harmin paikka. Harmin paikka. Näin maailman mestari, Euroopan mestari kannetaan tatamilta pois. Hän oli matkalla kohti olympiamitalia.